No niin, takaisin rakentaan, takaisin rakentaa. Tähän täällä kertaa keksi sen. Joo, eli hautuumaata pitäisi jossain vaiheessa tehdä, mutta ahas. Panda pyhät. Okei. Voisi rakentaa panda tommosia paikkoja. Pearl Toweria, temppeleitä. No ei ehkä nyt heti ruveta temppeleitä laittamaan Tampereelle, mutta joo, nyt meillä on tietynlaisia ongelmia tässä ratkaistavana, kuten nämä. Ei ole vettä. Kyllä meillä pitäisi olla vettä kyllä, mutta miksei näin nyt saa virtaa oikein? Se pitää selvittää jotenkin. Meillä pitäisi olla nämä virtakaapelit kyllä kytkettyinä. Mutta mitäs täällä nyt onkaan sitten? No. Jos nyt koittais varmistaa sen tollaan, että sinne todella menee sitä virtaa. Tolla tavalla. No niin, nyt ne saa vettä. Sitten pitäisi ehkä alkaa rakentua itsestään, mutta suopi nähdä, suopi nähdä. Joo. Okei, meillä on rikollisuutta jo täällä rikollisuuskasvussa, niin meidän pitäisi vähän sitä kans korjata. Ei olisiko aika tuohon noin. Saattais toimia, joo. Kyllä. Meidän suht isolle alueelle. Täällä ei ole virtaa nyt jostain syystä. Voitan laittaa tuohon tullaan. Auttaisikos tommoinen? Se näytti auttavan. Meidän rakennukset uudelleen rakentuu täällä. Ihmisiä muuttaa sinne. Ainakin osaan niistä. Toivottavasti tulee vähän enemmän vielä rakentumusta sinne. Mutta sen saa nähdä. Niin. Eli tässä olisi meidän mahdollisuudet niinku vähän lisätä meidän aluetta. 7 000 ja tollain maksaisi nää kaikki tommoset tietynlaiset. Ajattelin, että tonne Näsijärvelle ehkä voisi laajentaa sitten kohta. Kun on pikkusen tätä rahaa saanut lisää. Meillä on pahoja virtaongelmia täällä. Jostain syystä. Meillä pitäisi olla kaikki yhdistettynä, mutta erikoista. Oho. Ei oikeastaan tarvinnut. Tullaan tehdä vaan vedetään. Noin. Olisiko se virta nyt sinne? Maybe. Mutta ei jättää tulta. Okei, nyt se on vähän. Joo. Kyllä meidän pitää budjettia lisätä vähän tuolla sähkön tuotannolla. Noi. Okei. Elikäs. Katsotaas nyt tosta. Eli joo. Me oltais tuottamassa 61 megawattia, mutta ja pitäisi olla saatoilla, mutta täällä on kuitenkin vähän sähköongelmia. Miksi? Mä en sitä oikein ymmärrä. Täällä on meidän hiilivoimala. Täällä pitäisi tulla ihan hyvin. Entäs jos tosta vaikka noin. Toimisiko se nyt? Ehkä. No. Vedetään nyt tosta uusia linjoja vielä vaikka tuonne. Auttaisiko toi? Kahto taas.
Otetaan nää turhat tosta pois. Noi. Okei, nyt näyttäis hyvältä. Ja 2 000 viikossa. Ei paha, ei paha. Joo. Elikää. Tässä on sitten tyhjää aluetta aika lailla. Joten. Tässä on näin residentiaalit. Niin, vedetään siihen vaikka tosta. Tuolla ei. Already occupied. Mitä? Miksi? No, ei tolla vaan. Tolle. Noi, sen nyt tässä välillä. Tollain. Alright. Nytten me lisätään vähän tosta meille asuinaluetta. Noin. Alkaa porukkaa muuttaa hyvin kohta tänne. Sitten kun meidän virtaongelmat on aika lailla ratkottu. Aivan täysin. Okei, täällä on vielä joitain pisteitä, mihinkä meillä on ihan täysin saatu virtaa tai vettä. Joten korjataan asioita. Etenkin täällä meidän uudella OK-alueella. Noin. Tämä pitäisi olla hyvä. Noin. Hyvin alkaa rakentua. Oikeastaan koittaa laittaa vähän kirkkautta tänne. Okei. Eikä toi oo jo vähän parempi. Vähän se. En tiedä. Lisää. Elikkä meillä on nytten täällä aika saasteista. Täällä on vähän jo vesi alkanut tärveltyä, mutta se on vielä ihan jees. Mutta me voitais periaatteessa vähän tivuttaa tota budjetointia meidän vedelle vaikka tuon verran. Me saadaan vähän enemmän vielä massia per viikko. Okei, meidän pitäisi saada vähän teollisuutta lisää tonne. Elikkä tää voisi oikeastaan olla meidän teollisuusalue. Ei kun, tää voisi olla jo. Sitten mä ajattelin, että seuraavaksi niinku tekis tällaisen jutun, että me ostetaan tosta pispala. Noin. Ja se on hyvä. Meillä onkin jo vähän enemmän täällä aluetta, mihinkä me voidaan laittaa hommia pystyyn. Tänne voisi tulla aika massiiviset tommoset teollisuusalueet. Vedetään tolleen. Vedetään. Tollain. Sitten vedetään. Tollain. Vedetään tollain. Vielä pari viivaa. Noin. Okei, siinä meillä alkaisi olla aika hyvät määrät tätä. Meillä on meidän teollisuusaluetta. Noin. Kaikki sieltä menee. Menee vaikka. Tää on vähän kökästi nyt tehty. Okot.
Ei tarpeeksi rahaa, vittu vielä. Mä mennään tohon asti, salva. Sitten meidän pitää vedet vetää sinne vielä. Vaikka noin. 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 Tarpeeksi rahaa. Noin. Perhana, kun fyffe tykkää loppu. Meiltä keskiin kokonaan. Noin. Mutta sen ei pitäisi olla ongelma kauaa, kun me saadaan tämä meidän saasteitusalue tänne pystyyn. Tuolla. Noin. Okei. Okay. Puuttuu vielä vähän teitä, joten... Mikään vedetä. Täällä tommonen. Noniin. Taas tarpeeksi rahaa meille. Saadaan tää meidän projekti tehtyä. Sitten pitäis näitä lainoikin maksaa jossain välissä. 4 tonnia 53 tonnia. Niin. Populaatio 2600. Ei paha, ei paha. Sinne ei tietenkään virtaa ole vielä, joten sen voisi korjata. Hetkinen. Mistä meille tuli yhtäkkiä 35 tonnia? En oikein ymmärrä. En katsonut niin tarkasti. Näitä tuli muuten uusia näitä tuuliturbiineitäkin. Noise. Vedetään sun sähköt tuonne ainakin. Noin. Oliks meillä jo tuossa oli jo. Noin vedettynä. Joten vedetään tuodosta tuonne. Noin. Okei. Mutta tässä oli suurena suunnitelmana se, että täältä mennään sisään, tuolta poistutaan. Mulla olikin toi siltaprojekti tossa alussa, joten saattaa se loppuu tollaan. Noin. Siellä pystyttäisi tulla suhteellinen kiertoalue sille hommalle. Tänään infra tosta noin. Se on hyvä. Sitten... Vähän sähköä lisää. Noin. Pitäis levittäytyä siitä sitten. Kyllä eteenpäin. Noin. Mikäs sillä me? Noin. Se on hyvä. Tosta vielä. Noin. Ei näyttäis hyvältä. Tän voisi kyllä tän vaihtaa niinku ihan toiseen suuntaan meneväksi. Tollain. Ja sitten täältä vedetään. Noin, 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 noin. Se olla hyvä. Oikein hyvä. Tatli, jos tänne laittais uuden... Aina. Tänne laitetaan palonsa. Noin. Pitäis auttaa koko tätä paikkaa. Täältä meiltä puuttuu vielä paloasema, joten laitetaan suus. Tai no ei vielä. Voisin maksaa nää vanhat velat tosta noin. Maksa velkas. Noin. Ja rahaa tulee ovista ja ikkunoista. Tätäkään ei. Meidän teollisuus lähtee viime pyöriin tässä. Me raiskataan totaalisesti luonto. Mähtävää.
koska kukapa ei haluaisi semmoista. Joo. Kuinka pitäisi mennä tuolta vai mikähän suuntaan olin näitä laittanut? Joo. No, toivon. On oikeastaan yksi suuntainen vaan. Se voi olla pieni ongelma. Se on oikeastaan kauhea sotku, minkä mä tein tähän, mutta... Jotain nyt. Mennään tosta silti ton rautatien yli. Noin. Ja noin. Tolle. No siin. No hyvä. Joo, hienoo. Erittäin hieno. Okei, täällä ei ole ilmeisesti tarpeeksi työläisiä, joo. Ja meidän pitäisi ressiä vähän lisätä. Mutta nää vaatii 7500 populaatiota. Se on vähän ilkeetä aina tässä pelin alussa, kun ei saa suoraan näitä vähän isompia alueita. Niin se vaatii sitten aina vähän tätä uudelleen rakennusta. Mutta me tehdään mitä me voidaan tehdä tässä aluksi. Niin, tehdään tollaan. Noin kaksisuuntainen, joo. Sitten lisätään tänne vähän uutta aluetta. Tuollain. Kun saadaan näitä isompia rakennuksia, niin saadaan vähän tiivistettyä meidän asuinalueita. Se on sen ajan murhe. No niin. Joo. Haluaisin laittaa nämä kaikki terveysasemat ja muukki tuonne noin, joten koritaan se. Noin. Sitten toinen klinikka vaikka tuonne. Noin. Siltä näyttää. Kyllä. Joo. Okei, meiltä puuttuu jätehuoltoa vielä aika ruhtinaallisesti. Joo, mennään tänne vaan. Katselen kaikkia puista ja muita. Meidän pitäisi jätteistä huolehtia. Täällä olisi meidän tää toi, joten ajattelin, että joo. Eiköhän se oikeastaan varmaan toimisi, jos me laitettaisiin ihan tänne uusi kaattis, niin pystyy. Noin. Ei teollisuus paljon välitä varmaan siihen. Varmaan. Saa nähdä. Okei. Tuntuus. 13, 14, 15. No. Meillä olisi taas niinku uutta maata myynnissä. Mä tykkäisin vähän saada niinku vähän tai järvikiinteistöä tosta. Sitten ehkä ottaa tosta Iidesjärvi käyttöön. Saadaan ne kalaa vaikka tonne noin. Se on siellä jännä. Mutta en mä kyllä vielä ala ostelee mitään. Mä ajattelin, että jos mä saan noin... Tänne mulla on oikeastaan velat maksettu. Niin näyttäis aika hyvältä. Mutta se mitä me voitais tehdä, niin se olisi tää... Päivittäis näitä meidän ilmat... tai tuuliturbiineita vähän. Joo. Mä voitinkin vettä oikeestaan. Tuolla olisi vettä ja mä vittin tänne Tammerkoskelle niin kauheasti. Joo, ja sitten... Joo, meillä on vähän virtaongelmia. Sille pitäisi tehdä jotain. Sitten meillä onkin jo... Joo. Pitää laittaa vähän... budjetointia
varmaan. Se auttaa ensi hätää, mutta meidän pitäisi kuitenkin vähän kehittää meidän sähkötuotanto. Joo, toi tuottaa vaan 46. Joo, ja me, joo. Tarvittais hemmetisti lisää. Joten laittaa uutta viereen vaan. Se toimii. Noin. Niillä pitäisi olla tarpeeksi virtaa koko väestölle. Että voisi tämä ympäristö ystävällisemmäksi pistää jossain vaiheessa, mutta se on sen ajan murhe. Ja nyt meidän pitäisi vähän bisneksiä pistää pystyyn. Olisiko tollain noin. Meillä ei mitään kauheita uhkia näyttäisi olevan täällä, joten tää näyttäisi toimivan tää meidän härdelli suht hyvin. Kyllä. Meillä ei oo risteyksiäkäs sillä hirveesti. Joo. Mutta nyt meillä on vesiongelmia. Kulutaan 109, joo. Kulutaan kaikki mitä me tehdään, joten budjetti tosta normiksi. Noin. Meidän tulot näyttää oikein hyvältä. Tällä hetkellä. Mutta nää mulkerat nyt ehti muuttaa tuolta, mutta asia korjaantuu itsestään kyllä sitten tietyn ajan kuluttua aina. Joten sille ei tarvitse tehdä oikeastaan mitään. Mutta meillä on vielä täällä vähän ongelmia vesijatun kanssa. Korjataas toi. Noin. Meillä pitäisi käytännössä kaikki olla jo valmiina. Joo. Joo, hyvä.